トミー、olen Old Roger vasta peli kala peli kala peli oksesta alta toun kasu krimaute Big Stone 2000 sa stetti Venäjällä. Mutta peko tämä eli tässä on tämä perse custom race race kaus random race kaus pissan race asem race custom pissan no otetaan ku race pelin nimi on Big Tits. Mä oon sanaton. Ohjaus on aivan vitun järkyttävä. Niin, mihinkä helvettiin me ohjattavuutta tarvitaan? Katokee nyt, saatana! Ai, zwei, drei! Vittu. Istu. Tomi, se, ne, chikara. Kono yo no otoko tachi o te ni ireta aizoku o, Old Roger. Kari. Ore no shika ka? Oshikiria kusa, kono yo no zaiho, boni oite kita. 彼の死に際に放った一言は、海賊王ゴールドロジャー、グランドラインへ駆り立てた。俺の先か？俺は何か。